Okei, eli nyt tämä on jatkossa siitä ykkösosasta, jossa mä siis ostin kaikki ne ajoneuvot ja omaisuudet. Ja tässä osassa mä siis muokkaan niitä autoja. Ja, eli eka mä haluan muokata tämän auton. Tätä mä oon halunnut niitten muokata jo kauan. Mä päivitin tämän siihen Venice Motorsport-muokkaukseen, joka oli alennuksessa. Okei, no niin, nyt tää on tehty. Näyttää tältä. Niin, tällainen tästä tuli. Mielestäni kyllä aika siisti omasta mielestäni. Hui! Nyt on kyllä siisti. Mä tykkään tästä renkaista. No niin, nyt tää hangaari on valmis. Täällä on tätä Hunteria, Akulaa, sitten Starlingia, Latcheria ja sitten mikä helvetti tämä olikaan.
Anja, oliko semmoista Strike Force? Sitten varovainen laskeutuminen. Tänne näin. Niin tässä vähän tällaisen enemmän niinku modatun näköisen, että no niinku se onkin. Mä ajattelin tehdä tästä eka Bumblebee, mutta sitten tietenkin siitä tällaisen aika modernin. Tästä oli paljon parempi kuin mä olisin olettanut. Okei, no tää video oli nyt tässä. Jos tää video saa 30 tykkäystä, niin mä aion tehdä part 2, jossa mä modaan vielä lisää autoja ja ne loputkin. Ja te voitte myös kommentteilla, että tätä autoja, joita haluatte, että mä ostan, niin sitten mä seuraavalla videolla niin kun odaisin ne. Ja mulla on sitten se part 1, jossa mä ostin nämä kaikki autot. Joten jos ette ole nähnyt vielä sitä, niin kannattaa katsoa se. Ja moikka!